I got that muscle on his head. He's all at the queue. Did you... Masanten! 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 Hitto mä missasin. Oikeesti yritin. Ootas, katsotaan saanko sen tästä puhottu ihan vaan näin. Siinnehän se menee. Paks! Niin, sieltä se tulee. Nyt se tuhoutuu. Nyt se tuhoutuu. Ei, pysy paikalla, pysy paikalla. Pysy paikalla. Se tuhoutui. Ei, mutta Ramsledi. No! Otan tästä sen missile basen kerros. Ah, eikö siellä oo... Toivottavasti se. Ah, siellä. Joo, mä oon täällä. Ah, siellä kurus. Ramsledi isolla laserilla tolkataan, että overkill. You're compensating something. On tää hauska peli. Saaks Ramsledi vai...